No niin, kyseessähän on Timo Lassun musiikkivideo Love Bullet, ohjaajana VHS, toinen ohjaajista paikalla. Have you ever loved? Once. Lucky. Biisistähän kaikki lähti, eli musiikki oli meille täysin auki. Me saatiin kuunnella koko levyn verran materiaalia ja tämä kyseinen kappale itse asiassa valitsi itse itsensä musiikkivideoksi. Idea syntyi sitten tämän kappaleen kautta erittäin nopeasti, joten sitä ei pitänyt sen enempää pyöritellä. Ja kuvallisesti päädyttiin tällaiseen tribuuttimaiseen lopputulokseen. Tribuutti rakkaudelle, musiikille ja elokuvalle. Että haluttiin toteuttaa ehkä enemmän tämmöistä nerot varastaa ideaa kuin luoda mitään uutta, koska kaikkihan on jo tehty, niin miksi keksiä pyörää uudestaan. Että klassinen on aina hyvä. No, tähän videoon ei itse asiassa haluttu luoda minkäännäköistä erillistä alkua tai loppua, tällaista tylsää draaman kaarta, vaan pyrittiin tekemään elokuva, mini-elokuva, missä katsojalle jää mahdollisimman paljon tulkinnan varaa. Kyseessä tietenkin legendaarinen nainen, nuori mies, aviomies, yhtälö, jossa sitten pyrittiin kuvaamaan mahdollisimman paljon tätä kahden henkilön intiimiyttä, läheisyyttä ja rajoja, jota ei saisi tietenkään koskaan rikkoa, mutta joka on hyvin, hyvin inhimillistä, että näin sitten tapahtuu. Ja Timolle tässä sitten valjastui hyvin nopeasti tällainen rooli, missä tavallaan Timo, kuten ammattinsa puolestakin, on tällainen palkattu terapeutti, joka sitten toteuttaa erinäköisten ihmisten erinäköisiä haluja ja niin edespäin. Ja samalla tavalla tässä tämmöinen piilevä hahmo taustalla, tämä niin sanottu aviomies Jorgos, niin samalla tavalla hänkin oli tässä pakon edessä, joutui Timon palkkaamaan. Kuvallisesti pyrittiin tietenkin pääsemään niin lähelle näitä näyttelijöitä kuin mahdollista, ja siitä heille erittäin iso kiitos, että ilman näinkin lahjakkaita näyttelijöitä tarina ei olisi päässyt sille tasolle, millä se sitten loppupeleissä pääsi. Täällä on nyt erinäköisiä kohtauksia, missä tietenkin lainattu monesta eri elokuvasta erilaisia juttuja. Siellä on esimerkiksi John Woo tässä juuri linnut lentelemässä ja muuta vastaavaa. Ja päätimme jättää myös lopun täysin auki, että kuinka sitten kävikään, että oliko se Timo sitten niin paha terapeutti kuin voimme kuvitella vai ei. Mutta yleisestikin sanottuna, niin kyseinen tuotanto oli erittäin mukava tehdä. Tässä ei ollut minkäännäköistä työn leimaa. Kaikki toimi niin hyvin kuin vaan voi ikinä toimia. Että yksi parhaita tuotantoja, missä olemme olleet ikinä mukana. Että en nyt sano, että täydellinen, koska mikään ei ole täydellistä, mutta lähestulkoon. Ja eihän siinä, Suomen linna, löin siellä pääni 5-vuotiaana tykkiä ja jouduin siitä sairaan. Eiks mä kiitin ja näyttelin? Kiitinhän. Välissä. Mä rupesin kertomaan omaa tarinaa.